Club. Beglia. Terve! Jumala. Tervetuloa. Tässä laitan juuri meikkiä, kuulkaa. Ensin tätä. Tämä punainen väri korostaa kasvoista keväällä. Tää on meidän tämmönen pieni Oriflame-kerho. Oriflame-kerho, kyllä, näinkin voidaan sanoa. Tällä turneella on kokoontunut jo semmonen 10 kertaa. Kuten näemme, meikkausfasiliteetithan ovat mitä mukavimmat. Että tässähän on oikein WC, siinä on minulla henkilökohtaiset meikkausvälineeni, meillä on tällä hana kylmää vettä tosi muuta. Eiköhän se tällä kuulkaa pelkiä hurmata näilläkin eväillä. Tosin tällä kertaa se tulee olemaan huomattavasti helpompaa, koska belgialaisia on saapunut paikalle. Kaikki 20. Kiitoksia. Half 10. 9:30? 9:30, 9:40. Onko paavissa? Se on saksalainen puolella. Catering services at Pounchy Cats, Lichtenfels. Oh. Sweet taste of Jimbea. This is nice. Ain't it, Sami? Yeah. I'm not part of the catering though. So our fan base is growing from day to day, but the most loyal ones are here already. Hello, how are you? Pounchy Cats Lichtenfels 2012. 2012 European tour. And here is Pati with a GoPro camera, action camera, ready to roll. Yeah. I just farted. Vittu!